Tässähän annetaan sellainen kuva, että Suomen edustushiihtäjät yleisesti käyttävät kasvuhormonia. Tässä on kysymyksessä vakavan luokan kunnianloukkaus. Tällainen ammattimainen dopinglääkehuolto oli organisoitu päävalmentajien toimesta. Finnish were the first to use blood transfusion like doping. Mulle ei ole ikänä kukaan niitä tarjonnut. Ei missään tapauksessa. Urheilijat oli minun aikana onneksi niin lahjakkaita. Hän sitten kysyi, että olisinko valmis niin sanottuihin vippaskonsteihin. Jos tulosta ei synny, niin keinoja löytyy. Molemmat ollaan oveni, sinä sekä minä. Mitenkä sinä pystyt palautumaan? Sitä mä itsekin ihmettelin. Arvoisa tasavallan presidentti. Jälleen kerran Lahti sai järjestää MM-kisat ja ilmassa oli suuren urheilujuhlan tuntua. Voi olla, että tätä kilpailua muistellaan parikymmentä vuotta ja pitempäänkin. Kisan päättymisen yhteydessä ilmeni ongelma, jonka vuoksi palkintojen jako oli pakko siirtää vuorokaudella. Olen käyttänyt semmoista ainetta kuin hemohes. Ei ole totta. Tämän vinkin mukaan lääkärilaukku todistaa, että tämä doping-toiminta on ollut järjestelmällistä. Mitä järkeä on ylläpitää tällaista suurta huijausjärjestelmää? Minun nimenomaan kiellettiin verinäytteiden seuraaminen. Missä kohdalla on pelaajalla väsitellyt minun seuraamista epäin? Questa qui è la medaglia di Oberstdorf. Questo è provato scientificamente che dalla polizia stessa anche che è una. There are so many rumors in Finland against Norway. Such an aggression. Norja on hyöty, Suomi on maailman paras. Kukaan ei ole kiinnostanut sadanneksi sijoittuneesta karpaasesta. Ari Kirves-nimi, miten kommentoit tätä? Oliko kaikki urheilijat mukana? Kyllä kaikki niin kuin A-ryhmän urheilijat. Eli korostan, I am really, really very sorry for what has happened.